52-vuotias. Siis tosi naaras. Joo, jos haluatte tavoittaa, olen... Nikke! Onko sulla huumeongelma? Ei. No ei todellakaan. Ongelma on se, että mistä niitä huumeita saa. No siitäkään en kyllä tiedä mitään. Mutta päivän uutiset on se, että on tämä hienoa. Olla sekaan. No niitähän saa sieltä. No, ei niitä saa mitään mistään. Anna kiviä suuhun. Saatana. Verittäkin vuotaa vittu sormista ja vittu kaikilla on hauskaa, saatana. Perkele! Rystysetkin auki. Saatanan palvoja, vittu mitään rystysiä auki on. Perkele, entäkö kaljapulla? He on vitun horna helvetti. Täällä on mitään nähtävää yhtään kerkeä. Uutta kaljaa, kattokaa. Saatanan palvelijat juo verta. Onko veitteä vedä ranteen auki? No ei. Ja näytän miten saatanan palvoja toimii. Saatanan palvoja vetää ranteet auki muilta. Ja imee toisten verta. Olen saatanan palvoja. Tölkkejä. Tasassa ja rits, rats ja pok. Kelloksella rits, saa päivä kiinni. Voihan noikin juoda niitä. Kameli on hyvä. Siis ottakaa poskeen. Näin toimii tämä kameli. Siis kameli toimii erittäin hyvin. Tämä on nyt koeajettu sisään. Me helvetti. Tölkkejäkin on rikkinäin sinne joka puolella kun kaljapallo yhtyy. On nopea juomaan. Tuli äsken nyt varmaan 8. Saatana palvelut liuuttaa alkoholi suoraan veden kautta. Kato, sulla on tässä sormis vekki, niin tää törkkii sormi, niin kyllä se alkoholi sieltä joskus pääkään. Jäädään Nikke baariin. Pääsetäänpä sisään. Jos on me tänne sinä alas. Kyllä nyt tolleen pääsee sisään jo. Tälle pääsee. Kyllä tälle pääsee. Kyllä tälle pääsee sisään. Joo, kyllä näin pääsee sisään. Täytyy. Kyllä näin pääsee sisään. Saatana, vittu mikä on seppo. Afrika, vittu, Afrika. Ai vittu! Saatana! Taas menee pisteen Paskakameli perkele! Me vittu hivaat sitä! Saatana! Vittu mä vähän saatanan palvoa! Vittu mä palvossa kameli vittu ikuisesti! Vittu sä oot nähnyt koko maailman! Ja saatana! Kari tolle! Uudesti! Oh, saatana! Mä uudaseen kamera! Vittu! Perkele kamera! Perkele! Kovempaa! Saatana! Vittu, laittakaa vaikka! Perkele! Vittu! Hakekaa joku pullo viinaa! Hauskaa tää vaan on vittu! Ei me sit viihtyä, kai sulla hauskaa! No kyllä! Vittu väliä!